on se, että tosi Jonne vetää ES hihasta. Kyllä nyt saatana! Vittu, kato nyt mitä saatana neekeri hyy helvettiin! Haise paska! Mitä teillä lentelee? Pornolehti! Hyvä! Oikein kunnon pornokko, niin hyvä tekee. Joo, läpi öit on Jonne tietyn täpinöis, 3 lavaa ES. Pärinöis, rähinöis, ei tän enempää. Keulujessa apsilanne saatto kilvet menettää. 3 raitaa Adidas, lani pahikset, miti missä lani tas. Lokaali Jonneinen, derbi ja rassas. Ummi jämät hikiset kun Jonni kärähti kassaan. Jonni sano kyllä hakemalla nettoni. Nipi napi et voi kerran pelaa kiekon pajatso. Hei, ei täällä Jonnat on luksus. Teini lus, mut muksut nimittelee hutsuks. Opettajia eikä pärinät ja pari. Paskan lani kun puhutaan ES:n käytöstä. Taas jotka näytös kun meidän tiimi rullaa. Yläristi konttari naara, niistä me tuulaa. ES tai sit CSS. Kudos pärde heves niinku naapuri repe. Kylpyt takeis mis seläs lukee Kappelhof. Ja pärinöistää soundaa kuko. ES-jäbät tulee ja menee. Konttaris naaralle ja nuokarin skedee. 95 imee filsutkin mallust. Missä on mun bisseet, näetkö sä allu? Skupa pari Red Bullia, mun kurkku on olotila sekava kun juotiin mädärit ekana. Voi tyttärit aina fritsui ruinaa. Pitää vetää hanskaan niin että huimaa. Nänni Annu kännit rapussa juotaas. ESCS-jäbät, niihin mä voin luottaa. Vaalea viikikin konttarin prinssi. Vie kaikki daamit silloin derbis laiton kilpi. Estot puuttuu sä ämmilt litsari. Teille mä pärätän tämän därri itsarin. PA Crew edelleen hengis. Meno stydi ku puulipuston telppajengin. Tarinoita pärinöstä tietenkin. On rasioita jotka vois antaa useimmin. Mä en niitä paskaakaan murehdi. Pureksi Jonni massit kusetti. Pärinössä löytyy kingi kaiken sortti. Tupsu pipo ja Adidaksen vituraksi. Ylpeänä kantaa pärinä uniformu. 1-2 alkaa horjuu. Vanhat kingit jolta montuu. No pistää punapilaa! Se on jonos luonnon suora konttarin huudelta. Eletään rajulla värinä kuurilla. Mis Jonnet flossaa ja mädärit on huulilla. Jonnet flippaa pärinöillä uusilla. Pärinä rähinöis tulee aina ruumita. Se on jonos luonnon ja omat juomat on kupissa. ESCS ja kolmantena BF. Siellä meikä oppii, käytä ain botti. Näin jo kaukaa, varra vittu merkit. PV:n ja derbiin puskaa mä heitin. Varjopuolen on meillä aina kytät niskassa. Siksi ei oo määristä himas, kamat on muual vikas. Meidän huudella Jonne räppi pauhaa. Et jaksa kauan tekiskö mieli venyttä nauhaa. Tosi Jonnet jaksaa oregano diilaa. Taas pitää impa liimaa vetämäs ES ihan liikaa. Sitä ei kantsi, koko aika paskaa kuulla. Siksi Jonnet turraa, koulu on meille silkaa tuskaa. Mä koitan kuskaa iteni ja pärjää turvaa. Ennen kuin Jonni lyö vitun kova turpaa. Niin se menee, se on aina mennyt niin. Ja niin se tulee aina menemään bitch. Tarinoita pärinästä tietenkin. On rasioita jotka vois antaa useimmin. Mä en niitä paskaakaan murehdi. Pureksi Jonni massit kusetti. Pärinössä löytyy kingi kaiken sortti. Tupsu pipo ja Adidaksen vituraksi. Ylpeänä kantaa pärinä uniformu. 1-2 alkaa horjuu. Vanhat kingit jolta montuu. Värinä handus oli Jonneuden alkuun. Pöllitti röki mut ei päästykään karkuun. Jonni taitaa tietää mitä Rikalinnassa tapahtuu. Miltä näytti kuoli eka vissi avattu. Ihan sama se on jo kerran dokaamisesta palannut. Mut ei sen keikan jälkeen Jonnia tavattu. Raavitin kasaan senttejä, äyrejä. Jonnet keräs hies SS kärryjä. ES-säädöistä folio pesämuna. Uudet terkat, ihan vittu jepa. Osan pari hyvää turvatustikkaa. ES-pärinöstä heikompi flippaa. Arvosanotus 5/5. Koska tässä massussa on hame. Totuushan on se, että tosi Jonne vetää ES hihasta. Kyllä nyt saatana! Vittu, kato nyt mitä saatana neekeri hyy helvettiin!
Mitä teillä lentelee? Pornolehti! Hyvä. Oikein kunnon pornokko, niin hyvä tekee. Joo, läpi öit on jonne tekin täpinöis, 3 lavaa ES.